No niin, oikein hyvää huomenta tai päivää tai iltaa, miksi nyt ikinä katsottekaan tätä videota. Ja tervetuloa pitkästä aikaa Gran Turismo VR:n pariin. Tänään mä tiedän pitkästä aikaa, no tavallaan joo, kun on nyt tullut tuo Racing Brossi ja näin ikkäin. Niin joo. Eli nyt pelataan taas vähän tätä Gran Turismoa ja mikä auto otetaan sinä jo alkuun? Mikä on semmonen hyvä auto? Otetaan vaikka tämä Dodge, koska miksipä ei, tämä on hyvä auto. Hyvä auto on. Ai että pitkästä aikaa Gran Turismoa VR:llä kyllä. Nyt ollaan pelattu kato sille normaalisti sille, että ei oo näitä virtuaalilaseja päässä. Näin käy, mutta eiköhän lähetä. Wow, tää olikin näin hieno. Wow. Hei, nyt sai tämän asetuksesta. Ai, nyt on positionkin hyvä. Sitten vähän näin ikään. No niin, nyt näkyy vaan tätä pelinä. Okei, tää olikin näin siistiä. Vähän on tämmöstä vähän oudon tuntua, mutta no niin se tästä mitään, kyllä tähän totutaan pian. Siis tää olikin näin hieno. En muista, että se on näin hieno, mutta siis tätä näkee voi juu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 
talon tai sillä moodilla, mikä nyt ikinä onkaan. Ei helvetti. Siis ei täältä näe vaan pihalle yksinkertaisesti paljon mitään. Siis ei näe niinku paljon mitään pihalle, ei. Täällä on niinku tällä jotakö jo hassusti ylhäällä, että tuonne niinku näkee ajaa ees jotaki. Siis ei täällä herran jestas näe. Se ei juokaa. Tätä Gran Turismo Sport VR tulee nyt vähän harvoin, koska... Ai et mene! Sinä voi paskan marjat! No niin, voi jumalauta. Sä itekin siinä hei tunaroit, hei bro. Ei, tää on ihan päin vittua tämä kamera tässä. Pitää niinku... On se nyt hyvä? No nyt on helvetti viekö ja paljon parempi. Nyt täällä ei snäkkää taakin. Okei, nyt täällä äänikkäin jarrataan nyt herran jumala. Okei, katsotaan vain suoraan. Meillä on final lap. Jep, on. On äänikkäin. Ai, älä nyt herran jumala sinne mene. Ei sinne, ei. Ei vittu perkele, saatana, vittu perkele. No way, no. Miten tää sitten yhtäkkiä onkin näin vaikeeta? Oh my god, tää nyt onkin niinku yhtäkkiä vaikea. Kun, siis tää onkin nyt yhtäkkiä taas niinku vaikeeta vähän. Kääntyy vähän huono, en mä tiedä. Tästä mä vaan kuvittelen, että tää kääntyy huonosti. Tässä nyt saattaa tulla vähän lyhyt video, kun mulla ei niinku oikeasti yhtään kiinnostaisi tehdä tästä videota, mutta kanssa sitten pyö tehdään taas vähän pitkästä aikaa ja sitten soittolistaakin Gran Turismoa tulee ja näin ikään. Ehkä mä dikkaan enemmän siitä normaalista, koska mehän ollaan tehty aika monta jaksoa tei tästä virtuaali. Gran Turismo-hommasta, niin, eiköhän se niinku pikkuhiljaa riittämään, että voitais niinku siirtyä siihen normaaliin pelailuun ja näin ikään. Otetaan nyt vaikka 2 trackia. Sori kaikille, jos tulee nyt vaan 2 trackia, eli rattaa. Koska mä en nyt vaan oikeesti jakso, mutta onkohan vaan nyt tuli semmonen, että voisikohan sitä tehdä sittenkin niinku
VR, eli tämä on sitten viimeinen rata, joo, tämä on tosi lyhyt video, mutta näin se on, kun ei jaksaisi oikeasti tehdä. Ja otetaanpa tämä Willow Springs International Raceway, koska me ollaan pikkuhiljaa, aletaan, ollaan räpäisty näitä ratoja, niin tota joo. Otetaan daytime, otetaan joku hyvä auto. En minä nyt tätä matstankotteroa ota. Kun, mikä on semmonen hyvä auto? Semmonen, mikä sopii tähän rataa. Pitäisikö ottaa... Niin, täällä on näitäkin, näitä erilaisia näitä. Tätä näitäkin vois kokeilla, kun mä en oo näillä ajellu paljon mitta. Pitäisikö meillä vaikka ottaa niinkö... Esiin vaikka niinkö joku vaikka... Vaikka tää. Ihan vaan huviin vuoksi. Näinhän tää Valkenhorstia vastaan ajaama. Seuraava video, mikä tulee tai live, voisiko se olla video? En mä tiedä. Ehkä se voisi olla video, en mä tiedä. Fakis, mä en tiedä yhtään. Okei, okay, se on tämmönen aika monen hassu sisusta. Okei, okay, kun mä oon muista sitten, miten tää kääntyy. Okei, okay, tää kääntyy niinku suhteen hyvin. Peili on tullut aika kaukana. Niin siitä niin ei mene pitkäksi, Tää on se hyvä träkki, tää on oikeesti hyvä träkki tää. Tästä Gran Turismosta nyt tulee niinku paljon videoita. Ja se syy on siksi, koska mä oon nyt taas siirtynyt tää Gran Turismo, kun eka oli silleen, että piettiin, että kun siirryttiin siihen, kun mä sain sen Dirt Rally, niin että me nyt niinku siirrytään taas jälleen kerran pitkästä aikaa tän Gran Turismo pariin. Onhan tää muutenkin ihan hyvää peliä tätä, mutta tuleehän tätä ihan mukava tätä Gran Turismoa pelata. Tälleen niinkö, että joo, tässä niinkö voi ostaa kaiken näköisiä autoja ja tää on niinkö tämmönen rata sekä rallia jo sekoitus, voisko sanoa näin. Ja sitten kun tässä on tää VR, mikä mua ei itse asiassa kohta kiinnosta enää, kun ollaan tehty niin monta jaksoa jo tästä virtuaalihommista, niin tuo... Joo. Eli joo, kuulitte oikein tosiaan, me ollaan tehty jo aika monta jaksoa kautta live-streamia tästä, niin sen takia mä en nyt kohta enää jaksa tehdä tästä. Toki jos te haluatte, niin sitten voin tehdä, mutta kun ei ne oikein näyttä kerät, ei. Ja se saisi olla pikkasen enemmän. Esim. Vaikka 50 tai niin. Voi oi, että se olisi kyllä ihana joululahja, jos sitten jouluna aamulla olisikin 100 tilaa. Ai, että se olisi ihana joululahja minulle. Olisi helvetin mukava joululahja. Mä oon yrittänyt tässä kaikki nämä videot, mitä mä oon tehnyt, niin mä yritän näitä videoita parantaa, että tää pysyy sitten näin ikään uusista peleistä tietenkin, niin kuin tuo Racing Brossi, mutta... Uusista peleistä tietenkin olisi kiva tehdä videota eikä kertaa ja näin ikään. Niin kuin semmosista peleistä, mitä en tiedä, osaa edes pelata. Tuo Racing Brossikin on uusi peli, mutta mä oon vaan ehtinyt sitä pelaamaan, niin se on vähän silleen, että voi. Tämä Gran Turismo, niin tämähän me aloitettiin sillä yhdellä live-streamillä, millä me ajettiin sillä autokouluhommeleita näitä. Mä olin kyllä tosi idiootti, miksi mä aloitin edes, niin miksi mä en aloittanut heti niinku tälleen näin. Siis ei niinku tälleen virtuaalimoodilla, vaan niinku silleen normaalisti. No forever, se on sitä aikaa, niin se on sitä aikaa, nyt ollaan tässä ajassa. Totta joo, et tosiaan seuraava. Joo, ehkä mä teen videon. Eli mä teen nyt videoita tosta mun urasta, koska mä en nyt jotenkaan tosta live-streamistä. Mä haluun siirtyä videoihin jälleen kerran. Eli nyt tulee niinkö siitä urasta, eli siitä millä on ajanut nyt näillä live-streami aikoina. Tiedättehän se ihme GT, se Gran Turismo Lea-kue. Niin
tuun sitä pelaamaan nyt videoissa ja näin ikkäin. Eli Gran Turismo on tulossa ja myöskin Monopoly, mitä Leevi kysyi, niin sitäkin kyllä on tulossa. Sitten kun on ehtii, koska tiedättehän se on helvetin pitkä peli. Sitten kun on se hyvä sopiva aika, milloin sitä voi alkaa kuvana, niin sitten sitä tulee. Nyt ei ole oikein ehtinyt eikä ollut hyvä aika nyt tehdä siitä, niin videoita minä en tee siitä, eli ainoastaan live-streameja teen ainoastaan siitä, että liveä en tee, koska tässä siis niinku, no joo, tässä siis, mitä vitussa mä nyt selitin tämän. Eli siis videoita minä en tee siitä, mutta sitten streameja tulee siitä paljon. Näin ikä on hassusti niinku tuo kilometrihommakin sitten niinku tulossa parhaillaan, okei, eli joo. Tässä oli nyt tää video, tässä tuli nyt näin lyhyt, mutta se on voi kun ei jaksa tehdä enempää. Koska me ollaan pelattu jo tätä aika paljon, että jospa tää olisi ollut nyt vaikka vähäksi aikaa taas uusi video. Seuraava video varmaan sitten tulee viikkojen tai monen päivänkin päästä, kunhan jos mielenkiinto niin pysyy kohillaan. Eli ihan niin kuin mielenkiinnon takia ei ole tullut kovin paljon tätä Gran Turismo Sport VR, niin joo. Eli nähdään taas sitten seuraavassa Gran Turismo videossa. Ja sitten varmaan tulee, olisiko Racing Brosista ehkä. Ehkä joo, ehkä ei. Riippuu vaan miten jaksaa ja näin. Mut joo, Metsi nytten rupee tekemään saman tien sitä uutta videota ja näin ikään. Metsi editoi eka tän videon ja julkaisen tän heti saman tien, niin eipä sitten haita. Mut joo, se on sitten morjens!